Mulla kaikille nyt päättää Subway Surfers Classicia. Ja kun on se sana, niin aina kun mä saan joku kirjaimen, niin mun pitää keksiä siitä joku mahdollisimman monta sanaa. Niin pitkään kunnes tulee seuraava kirjain. Tällaista sitten. Oho. Jos tässä on kirjaimia, koska en mä tiedä, koska on. Teet. Tane. Taika. Taulu. Tennispallo. Taikasauva. Takapuoli. Ei oikeesti. Turska. Reppu. Reki. Mitäs muuta R:llä alkavaa? Rummut. Rekka. Rakennus. Eli nyt sitten jatka vaan R:llä. Vitsi, mä en keksi nyt mitään R:llä alkavia. Hirveä paine. R, niin kuin. Ruskea. Rysikna. Iitä. Itikka. Itikat on ärsyttäviä. Imuri. Ilmastointi. Se ilmalämpöpumppu. Isä. Mä enempää. CD-levy. Celsiusaste. Celsius. Energiajuoma. Churrot. Enempää mä en kyllä keksi. Mutta sitten yritän miettiä. Okei, tuu mieleen. K. Kissa, koira, kala. Ei kun mähän sanoin jo koiran. Kengät. Niin, että kengät. Ei mitään. Tuli mieleen yksi sana, mutta en halua sanoa. Okei. Kulinaari. Ei siis ollut sana. Yrjö. Yrjöminen. Yksinäinen. Yksi. No joo. Oho. No nyt tästä vaan pelataan ihan vaan normaalisti. Älkää valittako, jos mä kysyn joka videolla, mitä ootte tehnyt ja ootteko te syönyt, mitä tiedä. Niin mitä te ootte tehnyt nyt kesälomalla? Ootteko käynyt uimassa, syönyt jätskiä? Käynyt telttailemassa, ollut leireillä, käytte ootte leireillä vai jossakin ulkomailla, huvipustossa tai mitä ikinä oottekaan tehnyt, niin olisi kiva, jos yksi laittaisi mulle kommenttia.
Yes. Niin. Mitä ootte tehnyt? Miksi toi ei millään pahaa tätä ukkoa, mutta se on aika pullukka. En mä valita sille vaan niinku... Se on se asia, miten se on. Jep. No, tuottaa kengät. Onneksi tuohon ei tullut. Oho. Nice. Tää videos tässä. Oho. Arvatkaa mitä? Mä sain trikin. Kattokaa, triki. Mä haluan pelata vielä yhden pelin tällä trikillä. Oh my god, mä oikeesti sain trikin. Mä niin onnellinen, että mä sain trikin. Mä oon aina halunnut trikin ja nyt, mä sain sen. Mutta mä varmaan ihmettelin, miksi tää on iso takapuoli. Nyt tsekatkaa vaan, etkä. No, kiitos kun katsoitte tämän videon. Ja se on sitten ensi kertaan. Moikkuu!